Tervetuloa Flipboysin kanavalle. Kanava, missä me ainakin koitetaan ostaa halvalla ja myydä kallilla. Elikkä me tullaan flippaamaan autoja. Ja tietenkin ensimmäisenä ostoksena yksi hienoimpia autoja, mitä saksalaiset on koskaan tehnyt. Tietenkin merkkinä on BMW. Ja mikäs muukaan kuin bomba. Me ollaan tässä siis tätä kanavaa mietitty pitkään aikaa. Me ollaan tehty muutamia muita projekteja Oskarin kanssa. Ja Oskari, sähän sanoit mulle, että tästä aloitetaan. Että tää on ehkä autohistoria yksi hienoimpia autoja, mitä on tehty. Mä oon ehkä Inan verran eri mieltä aiheesta, mutta sä sanoit, että tää on helppo 2 tonnia, mitä me tehdään heti tähän alkuun. Helppo 2 tonnia. Tämmönen löytyisi markkinoilta 1 000 € hintaa. Ja tälleen kun katsoo tästä näin, niin ihan ok tämmösiä näin, ei tästä tarvitse kaikki. Tiedätkö, kun sä tonnin maksat autosta, niin no joo, munuainen puuttuu, mut toi nyt ei oo varmaan paljon. Ei. Se. Joo, ei oo Pikkujuttuja, mut hei, ainakin mitä mä nyt näen tästä näin, niin siisti musta maalipinta. Kyllä. Löytyy, kato vähän, on aluvannetta. Aluvannetta. Häh? On viimeisen päälle. Kerro nyt kansalle, että mitäs tässä oli, oliko tässä semmoinen perinteinen inflaatio käynyt vai meiltähän sisusta puuttuu tästä. Puuttuu kaikki takalta. Siis ihan köyröitä myöden. No joo, sisusta puuttuu, mutta jos keskitytään taas niihin hyviin juttuihin, niin mitäs hyviä juttuja meiltä löytyy tästä vehkeestä? Saksalainen päämaari takaveto. Ai se on mikä riittää. No mut mitä muuta ihminen tarvii kuin Saksalla manuaali ja takavetoa? Siis täällä löytyy vakkaria, penkilämmittimet. Muistetaan, että tää itse asiassa kuskin penkkikin puuttuu. Kuskin penkkikin puuttuu? Oletko sä myynyt se siitä? Siis tää on lainapenkki, ei kun sitä ei ollut. Ihmisen paikan tää just itse asiassa istuskelee huomaan, että ei helvetti, että täältä puuttuu airbagit. No mut pikkuvikoja, mut Kattokin täytyy. no vähän. No, mut eiks tääkin katto vähän semmonen, että eiks toi resonoi kivasti moottoria? No joo, ja sit turha ylimääräinen paino veks. Joo. 188 000 ajettu, käytännössä sisäajo suoritettu, jos sitäkään. Joo. Millä koneella tää löytyy? Tää on N42 moottorilla, onks tää sit 1,8 litranen bensiinimoottori, nelospytty. Kurkataan vähän pelli alle. No niin. No sehän on ihan nyyhetti. Siis tää on ihan viimeisen päälle. Ei oo edes paha. No tämähän näyttää ihan hyvältä. Tässä on vaan ihan tämmöstä pientä, tietenkin kun tää rannikolla ollaan Turun suunnalla, niin meri-ilmasto on tehnyt pientä tehtävänsä. Mut eiks toi nyt, tästä joku pieni paneeli tohon puuttuu, mut semmonenkin ihan varmasti. Ai se löytyy meiltä, okei. Okay. Mutta vielä pakko sanoa tästä moottorista, että tässä on Valvetronics ollut niinku tyyppivikana ilmeisemmin näistä. Se on vaihdettu tähän. Mikä? Nyt täytyy sanoa, että Valvetronic on jollain tavalla, mä en sen paremmin tiedä, mutta jollain tavalla niinku öljynpaineella toimiva asia. Enempää en osaa sanoa itsekään. Matkan varrella me selvitetään tää. Tästä sitä opitaan. Mut se pitäisi olla tehty näissä. Joo. Ja ketju myös. Ketjukin tehty, eli kone on käytännössä mintti. New head. Tämmönen sisusta, mehän löydetään ihan mistä vaan. Näitähän on maailman filmin pimeinä. Ei se ole mikä ongelma. Niin, sä sanoit, että tää penkki oli myyty. Ei kun tää penkki ei oo mun penkki. Ei se on meidän penkki, se ei meidän penkki. Se on lainapenkki. Mut ihan vimoitten päällä on kaikki. Ja hei, keppi, vaihde. Sähkölasit, mä voin kertoa, ilmastointi. Mä voin kertoa, että kun tää projekti on valmis, niin tuolla on puolen Suomen junnut kuule tässä siis oven takana hakemassa. Mieti nyt, kato. Tää pistetään myyntiin vasta, kun tulee ensilumet. Ehdottomasti. Sen jälkeen kuule, tästä kiva pikku takapotku, tommonen kyläliippari jollekin. Kevyt auto. Häh? Kevyt auto, menee liipis ihan mistä. Ihan missä vaan. Pikkasen tietty 1.8 koneella, niin paljon siinä on voimaa? Taitaako siinä olla nyt en osaa kysyä, olisiko 120 heppaa. No mut et yli satku kumminkin. Niin no juu on. Tuliko vielä mukana joku jouset? Joo, kato. Etutuolpat säädettävät semmoset. No niin. Ihan mä röpöttin. No mut se kuuluu vuosimalli, joo. Pientä jotain tommoista.
Okei, meiltä löytyy joku pieni, mutta mä väitän, että tämänvuotisissa Pemareissa niin se kuuluu kans pikkasen toi Astiaa juu. niin, huoltovalo, mutta niin, tää se niinku kehrää. No vähän tommonen joku. Röpöttää. Mut niin kuin näitte, pientä laittoa vaatii sisusta. Noita nyt löytyy ympäri Suomea. Airbagit varmasti löytyy jostain käytettynä. Tarkoituksena on siis selvitä mahdollisimman halvalla. Tietenkin laitetaan auto viimeisen päällä kuntoon. Mutta lähdetään ekana katsoa mekaanista puolta. Katsotaan mitä tuo auto on syönyt. Otetaan vikakoodi tulos. No eipä mitään niin selvästi on antanut misfire sylintereille, eli sytytyskatkosta. Ainoa mikä tässä on, mikä on hyvä, niin nää on 4-sylinterin history, 3-sylinterin history, oxygen sensor, eli lambda anturi. No okei. Ensimmäinen bank 1 history, oxygen sensor heater after cat bank 2. Nää olisi niinku aktiivisia nämä kaksi. Nyt on pakko sanoa, että niin hyvä englanniksi mä en oo. Variable valve gear learning stops necessary. Sekin on history. Tämä mua kiinnostaa, tää airbagit. No, niitä nyt saattaa olla, kun on. Joo, mutta missä kaikkialla on niinku vikkaa? Veikkaan, että kaikkialla. Seat, power supply, belt tensioner, driver, belt tensioner, front passenger, sensor for side airbag left. One left. Ja mut kaikki tommosetkin, niin Joo. niitä mietitään, mutta keskitytään moottoriongelmaan. Sä sait nyt tossa kliarattua jokaisen. Pitääkö tällä lähteä koajolle? Test ride. Hei, moottorivikavalo tuli backiin. Tuliko? Näköjään. Toi on Asta-renkaat vaan. Kuulen. Naks. Se voi olla joku jarru. Mä luulen, että siellä on joku. Se oli, tässä oli muuten ihan viimeisen päällä levyitten palat joka nurkassa. Okei, uudet. No siellä on joku, kato, kivikin voi olla jossain. Niin sitä just. Ei toi oo mitään. Tokko perikaa. Mikä vastaa? No, tietty toimii. Ainakin valo tuli. Ainakin valo Se tuli. riittää meille. Anna nyt vähän, Joo! Kyllä tää menee, No menee. Kuuluu vielä toki. Eikö muuten kuulla enää? Totta. Se lähti teholla. Lähteekö haukenut? Mitä? Sanotaan näin, että on kohtainen semmonen kevät just jäät sulannut semmonen semikohmeessa oleva hauki on kyllä kyseessä, mut lähtee. Lähtee. Mä epäilen kyllä lambadaa, kun se... Ai, lambada Andori. Niin, se on vähän semmonen, että se voi tehdä käynnistä. Ja. Kyllä se nyt ihan... Kyllä se pitäis paremmin lähteä. Kyllä se pitäis vähän. On me limp mode. Mä sanon, että meillä joku näköinen limp mode saattaa olla päällänsä. Se voi olla. Mut let's keep it positive. Auto liikkuu. Otetaanko halli sisälle? Otetaan halli sisään, katsotaan vähän. Okei, katsotaan koodit uudestaan. Mimmosia koodeja? No semmonen pieni niinku... Vähän semmonen... Vähän semmonen Hakee niinku tietyllä tavalla. Niinku jotenkin vähän liian rikkaalla. Niin, jotenkin semmonen, että joku siitä uupuu. Mut kyllä se... Kaikki sylinterit käytössä on. Se niinku misfiraa. Elikkä se käy niinku... Se vähän tollain, että rötisee se voi olla sytyspuola, tulpat. Mut eiks tähän oltu puolatkin vaihdettu jossain kohtaa? Eiks me nyt kuitteja silloin räpätty? Meidän pitää käydä nuo kuitit läpi. Pitää käydä kuitit läpi vielä. Täältä löytyy nippukuitteja. Mitä autolle on tehty. Täältä löytyy myös vuodelta 2022 todistus saadusta kuljettajan opetuksesta ja hyväksytystä kuljettajan tutkinnosta. Ensiautona on muuten ollut vähän jollain takavetopemari ollut. Tää on ollut kova sälli. Täällä on ollut, veikkaan, että on ollut 98 takapenkillä. Tää on kyllä siistiä, kun ihmiset näitä säilyttää, niin näkee vähän, että mitä tällä on tapahtunut joskus. Mutta jakoketjusarja vaihdettu 2016, kun tällä on ajettu 154 000. Ja sitten 2017, niin tähän on ainakin tehty moniura hihna vaihdettu, huoltin letkua, kuljettajan turvavan kiristimen uusinta. No, se on ihan perinteinen. Mutta
Sitten 2017 täältä löytyy. Nykii kautta pätkii matalilla kierroksilla vedättäessä varsinkin kylmemmillä keleillä. Häiriövalo palaa. Herjaa sylinterin sytytyskatkoja ja päästöjä. Seurannaisvikkoja. Valvetronikin toiminta tarkastettu. Valvetronikin akseli kulunut eikä sylinterin käytös ole tasainen ja menee toleranssin yli. Akseli ja keinovivut uusittava. Antanut vikakoodia toisen sylinterin sytytyskatkoksista ja nokka-akselin asentoanturilta. Vaihdettu jo puolat, tulpat ja vanoksen tiivisteet. Myös jakoketju ja kiristin uusittu Polar-renkaassa vuotta aikaisemmin. No sitten täällä on tehty. Valvetronin akselin plus keinovivun uusita. Nokka-akseli on vaihdettu Repair Kit for Idle Leverer. Venttiilikopan tiiviste. Mutta tää olisi tehty vasta vuonna 2023. Oisko tällä autolla ajettu 7 vuotta? Mutta enemmän. 8 vuotta ennen kuin se on vasta tehty. Mutta tässä paperissa, tässä on kyllä hassu. Tässä lukee tuloaika 17.2. vuonna 22 ja valmistusaika 17.2. vuonna 23. Eli päivälle vuoden olisi ollut huoltamalla. En kyllä usko sitä. Mutta tässä näkyy, että tässä on vaihdettu Valvetronikin akseli, keinovivun uusinta, nokka-akseli ja venttiilikopan tiivistet, työt ja osat. Se lupaa meille hyvää, että tästä autosta on pidetty huolta ainakin jollain tavalla. Mä toivon, että tämähän oli tää auto tosiaan seissyt. Ja mä toivon, että tää on kosteuttavaa, että se ei oo mitään muuta. Eikö toi tarkoita, että menee öljyt ja Puurot ja vellit sekaisin niin sanotusti. Mut se on nyt seissyt 2 vuotta seissyt, niin siellä on voinut vettä sen verran tuoda, niin nyt me ajettiin sillä. Mutta eihän meidän pitää tehdä tähän huuhtelua. No pitää tehdä huolto ja systeemit. Tehdään vielä yksi juttu. Tehdään vaan. Miltä se ketju näyttää? Tai miltä se tuntuu? Ketju oli vaihdettu. Niin oli. Joo, eihän kato. Ei tää mikään löysä oo. Ihan viimeisen päällä. Eli just niinku kuuluukin. Joo. Eikö näissä ole sitä ketjuongelmaa ollut? On. No niin, eli se ketjuongelma on nyt. We take that as a win. Jokainen asia, mikä tässä on kunnossa, on myös siitä, että me pystytään tällä tekemään profittia, koska kaiken tarkoitus on kumminkin se, että me pystytään tekemään näillä autoilla voittoa. Joku Puola tässä oli vaihdettu. Ai oli? Joo, sanottiin. Okei, minkä sylinteri? Häh? Minkä sylinteri? Sytytys. Puola, tuolla luki en mä kattonut minkä sylinteri, mutta jotain Puolan juttua rempaa oli tehty. Okei. Mutta voiko ne olla vaikka alkuperäisestä Bemarilta? Joku tää ei ollut äsken kunnolla kiinni. Aha. No sekin voi olla. Vähän tommonen. Eikö se käy niinku kaikille? Nyt moottori voi vilkkuu. Mitä se tarkoittaa, että se vilkkuu? What's that? No kettuilee meille. Elikkä tulee tää ambient temperature, niin se nyt on, se ei ole mikään varallinen. Mut misfire detection, some check error. No toi on vähän Misfire detection, cylinderi 2. Niin, sylinteri 2 ei olisi välttämättä Elikkä sit nyt me mukaan. tehdään pikku testi. Okei. Kakkonen on joko tämä tai tämä. Kato. Ei muuttunut miksikään. Me löydettiin 2. Eli se on nyt meidän vika. Hei auto! Otetaan auto ylös. Lähdetään purkkaan. Toimii, mut sit vetää koodin päälle, niin sit se 2 jää. Katsotaan. Tää on ihan minttikunnossa. Ihan viimeisen Häh? päälle. Eikö tää nyt jossain pitää saada ruostetta? Yleensä näitten alta paljastuu, mutta siis ei täällä ole sielläkään ruostetta. Ei, hei, 188 000 ajettu. Tää on ollut pelkästään kesäautona. Tää on oikeesti Häh? Onko tää ajettu talvella ollenkaan? En tiedä yhtään. Mä luulen, että tulevaisuudessa tää tulee olemaan talviauto jollain nuorilla, mutta niin tähän mennessä, niin, niin tää on pakko olla vanha mummolla ollut Sares. Kato! Vittu mä menestynyt. Kuka siellä seisoo? Häh? Mari? Tallipäällikkö. Miten sä tykkäät tosta, että se on viikon verran kysynyt, että mikä hänen rooli voi olla tässä showssa. Ja nyt se tituleerattiin itse tallipäälliköksi. Saamme tehdä nyt Saramäen suuret kilvet. Hei, nyt sun täytyy ekana selvittää, että minkä takia tää käy 3 pytyllä vaan. Siis kyllä tää kävi 4 ainakin, kun mä ajoin tätä. Niin, ja nyt se kävi 3. Me vaihdettiin Puola ja tulpat, mutta
Se kävi heti Puola ja tulppa, mutta se kävi taas 4, mutta sitten kävi ehkä 30 sekuntia, siinä menee joku vikavalo päälle ja sitten se käy enää 3. Täällä on kauhean monta lambadaa. Onko? Jos kyllä tietää, että mikä se noista nyt sit on. No mutta eikö se anna sen tuolta, eikö meillä joku lambada-anturi vika ollut? Joo, mutta en mä enää muista. Mut eikö siellä... Mä poistin ne, eikä se ole vielä uudestaan. Siellä on 2 samanlaista. 2 ja 2. Eikö se ole? Tässä on 3. Ainakin mitä mä näen. Mut jos siellä on 4, niin sit siellä on 2 samanlaista. Ja 2 Niin on näin sanotaan. Mut kyllä mä nyt on näin puttereja hiukan enemmän minusta sää. Mitä? Hetkinen. Mä olen ollut alalla 14 vuotta ja sä oot ollut 2. tuonne sun myyntitapahtumia viime viikolla. Ja hetkinen, kun sä oot tullut mulle töihin, niin sä et oo tehnyt autosta vittu, että mikä on pyörämutteri. Hyvä opettaja. Et on vaan opettanut kiusannut vaan. Ei vi. Tuleeko mä keskellä avioriitaa? Joo. Joo. Tää on niinku 2. Tää on 2. Kakkoslambdaa. Sitten meillä jää. Joko ne siellä, ne 2 siellä edessä Niin. ja sitten tää 1 kolmasta Niin, täällä takaa. on kaksi niinku. Tietenkin molemmit puolilta sylkkii. Tai niinku, juu. Elikkä täällä on niinku 2 etumaista ja 1 takilmainen. Joo. Hei. Mikä? Hetkinen. Mikä se on? Se näyttää, jopa sen verran mullakin on mekaniikkataitoja, että tää pitäisi olla tossa kiinni. Joo, mut miksi se on irti ja mihin tää johtaa siis? Hetkinen. Ei kun hei. No. Kato. Mikä täällä on? Siellä on 4 lambdaa. Mitäs me tehdään? No passi kiinni ja katsotaan. Niin. Voiko se olla niin Millainen tää yksinkertainen? siis menee tänne? Tällä vai? Pikkasen sylkeä väliin ja niin pieni kierto, niin se on siinä. En tiedä, koitetaan mitä käy. Samat siellä on edelleen. Samat. Siellä täytyy vähän tutkia lisää ja mitata vähän, mitä se rupeaa tekemään ja mun täytyy vähän tutkia netistä tietoa, että Mikä tää on? Me jäämme tutkimaan, me vähän googletetaan. No niin, sä oot täällä painanut koko päivän nyt hommiin. Mitä sä oot löytänyt meille? mä olen löytänyt, meillä vompattiin vihdoin viimein sisusta. Koko sisustan. Koko sisusta. Ja please sano, että se on joltain tältä talousalueelta, ei Turusta. Kuin kävikään, niin aluksi piti lähteä Yliviaskaa, mutta sitten löydettiinkin ihan Turusta. Aivan Turusta. Paljon me köyhdytään siitä. 200. 200 koko sisusta. Koko sisusta. Vyöt, penkit, takapenkit, matot, kaikki. 2 tonnin profitti still alive. Todellakin. On se maestro. Mennäänkö? Nyt mennään. Let's go. Mä en tiedä, kenet täällä pitää lahjoa. Onko se Pekka Pouta vai kenelle täällä pitää lähettää rahaa meinaa. Jeesus, että on hankeeta. Joulukuu ja patskaa sataa taivaat. Koska me muutetaan Espanjaan. No kyllä tässä kohta tarvitsisi muuttaa, mä en ainakaan jaksa katsoa tätä hetkeäkään tämmöistä. Se rupeaa vaan niinku masentamaan tämmönen keli. Mahtaakin pompatteja löytyy niin Espanjasta. Ihan varmaan ja ruostettomia. No sekin vielä. Lähetään saman tien. Siksi se nyt on! Tässä sen. No onneksi tää ei oo se meidän projekti. Tässä ei tehtäisi 2 tonnin profittia, mutta Wompatista on vähän ryöstetty. Okei, onko tää ovet auki? Ai kauhea, täällähän on ihan kaikki. Takapenkit, systeemit, joo. Tällainen rinkat. Ei muuta kuin työkalut vaan esiin ja ruvetaan purkaa. Häh? Tommi. Mitä me täällä tarvitaan edes? Kaikki. Onko tää mattokin, mikä me tarvitaan? Kaikki. Eli nyt nää kaikki romut pois täältä. Saatana. Kaikki vaan mitä lähtee. Ei täällä on suppari päällä. Häh? Ota kaapelit mukaan. Joo. No se alkoi niinku römsös. Onneksi ei saada vettä, onneksi ei oo yhtään valoa ja silleen näin poispäin. No ei se. Se on. Aina kaikki tuo toisaalta alla. No. Keskity sä siihen, niin mä hoidan tämän. Day 2. Tai itse asiassa toinen kerta. No day 2 on vähän väärin sanottu, mutta toinen ilta kun me laitetaan. Kyllä. Ja mä tulin tänne vähän myöhässä, sä olit kerkinyt jo aloittaa. Kyllä. Ja sä sanoit mulle, Et nyt oot- sulla on joku yllätys. Nyt mulla on yllätys, eli
meidän auto käynnistä se. Tähän on kunnossa. Pala moottorivalo. No ei pala moottorivalo. Anna ei vähän. repötä. Anna vähän. 4 pytyl. 4 pytyl. Kaikki sylinterit. Kaikki sylinterit. Mitä sä oot tehnyt täällä? No kun mä vähän tutkisin tuolta internetin maailmasta. No mitä internetin maailmasta löytyy? Ja tää kun mä kerroin sulle, että tää Valvetronikki, Joo. et se säätää jotain öljynpainetta jotain, niin se oli ihan bullshittia. Ai se oli bullshit. Se oli ihan bullshittia. Eli säkin opit tän reissun. Kyllä. Eli tää Valvetronic, se säätää imuventtiileitä Okei. niinku kaasun mukaan. Joo. Ja siksi, kun me otettiin tää liitin pois, niin ei tapahtunut mitään. Se oli sen takia todennäköisesti tää on mun arvaus, että imuventtiili on auki koko aika, eli Valvetronic ei niin kuin muuta sitä. Joo. Sitten mä katsoin internetistä, että täällä on tämmönen anturi, Joo. mikä säätelee sitä ilmeisesti. Joo. Niin tosi moni oli tehnyt tämän N42-moottorin kanssa sillain, että ottaa ton anturin irti ja se antaa vikakoodi tosta, mutta ei syty moottorivalo ja se antaa jotain ilmamassaa arvo maksimissa tai jotain. Okei. Mut se säätää sen, että silloin ne imuventtiilit toimii sellainen kuin ne pitää. Eli käytännössä kun me otettiin tää pois, niin siellä ei ollut niin kuin sylinterissä painetta, niin sen takia se ei ollut niin kuin oikein. Lähtenyt sit messiin, okei. Muuta kuin kierroksilla vasta. Mut nyt kun tää on irti, niin homo rokkaa. Niin, ja me annetaan se olla vaan irti ja pistetään se nippari jonnekin tonne kiinni. Asia kunnossa. Ja sen pitäisi mennä tällaisena katsotuksi läpi ja tää ei niin kuin aiheuta mitään koneelle tai mitään muutakaan. Että se... Me vaan otetaan se nyt järjestelmä pois, minkä voi ottaa pois. Joo, ja sit moni on niinku koodannut se kokonaan pois. Ahaa, näissä. Ja mä mittasin, pistokkeella tuli virtaa ja kaikkea ja näin. Niin, Homovörkki. homma vörkkii ja me ei lähdetä sen takia nyt sijoittaa mitään monisata euroa tohon, että me saatais sit jollain tavalla. Mä en nyt ole sen enempää tutkinut muuta kuin, että tää auttaa ja that's it. Asia kunnossa. No, autohan on halpa. Tästä tulee hyvä ensiauto jollekin. Fiksummat voisit kommentoida, että mikä tämän tarkoitus on, mutta Just näin. Meillä on nyt mekaanisesti auto on niinku kunnossa. Me tehdään vähän varmaan öljynvaihto. Öljyvaihto tehdään, perushuolto ja sit sä lähdet nyt varmaan punaman penkkeen ja mä lähden selvittämään noita airbag-juttuja, että saadaan airbagin palot pois ja tänään sunnuntai, niin jos loppuviikosta sit sais Auton katsorilla. niin ja ehkä myynti. Okei. Hei, Vompatti tulos myyntiin. Vihdoin ja viimein. Tai ainakin siltä näyttää, että niin me päästään jonkunnäköisen aikatauluun. Nyt me ruvetaan katsoa sisustaa, mikä me hankittiin 200 eurolla. Siis sitä olisi vähän urakantynkää näin sunnuntaina ratoksi. Me saatiin, kiitos Oili Jaloselta, saatiin 200 eurolla koko sisusta. Pikkasen on tuommoista talven kosteutta näissä havaittavissa. Siinä purkuautossa oli siellä takaikkuna löyty rikki. Siellä on vähän satanut tavaraa sisään, mutta imurit käyntiin, putsblank, näistä tuleeko uudet? Okei, postipate on tuonut jotain muutakin. Postipake on tuonut. Mitäs meillä on? Tässä on nämä sivuairbagit. Okei, nonni. Lähdetään katsoa. Tosiaan nämä on samanlaisesta autosta, mutta mä katson tuolta tietokoneen kautta, että näissä on eri OE-numerot, mutta siis tää on 2001-vuotinen auto, E46 kompakti, ja mä otin nyt tietoisen riski, että mä sovitan ne silti sinne, vaikka se ei sit olisi. Tiivistettynä, nämä on ihan oikeat osat. Kato! No siinähän ne on. Ai, me saatiin toikin. Ei, no mutta vähän joudun peseen noin. Niin joudun. Aivan täynnä sitä sormia. No niin, sieltähän tuli kaikki. No on sitä siinä. Ei muuta kuin kiinni autoa. Siinä on vähän hommaa, me laitetaan siivousmaan taas pyörimään. Let's go!
Sitten meillä on jokainen palikka imuroitu. Sitten meillä ei auta mitään muuta kuin vielä vähän kuule makitaa ja harjaa perään. Vai mitä vehkeä täällä on? Täällä on makitat. Täällä on milkka. Mitä sä touhut? No mä kato kun alun perinhän luultiin, tai mä luulin, että tää on rikki. Mut sit mä vaihdoin näitten paikkaa, sama vikakoodi, sit mä otin liittymän pois, kun tuli uusi vikakoodi. Niin mä en nyt hölmä tajunnut, että se on nimellä pään törmäys. Ahaa. Kun luki vaan etu-vasen törmäys, niin se on tämä. Tämä oikuttelee. Voi olla joku kosketushäiriö tai muuta vastaavaa. Tai sit voi olla, että mä en kyllä tiedä minkä takia mä en kattonut suaket eka, mutta mä purkasin jo. No oliks sulla lake kunnossa? En mä oo kattonut Et sä vielä. kattonut vielä? Niin sä purkasit tämän jo? Mä purkasin tämän jo. No mut kato hei. Mä halusin vähän katsoa, että nyt Tästä opitaan. So there. Mä menin kehumaan, että ihan saatana hyvä laite. Ei se mitään, pääsen vestaan. No niin, kato! Otti ja lähti. Täällä on semmoista ähkinää ja puhkona kuuluu. Mikä täällä nyt on meininki? Mä oon tässä nyt poran koko auto ja nyt kasannutkin sen ja kun mä luulin, että saan tää vikakoodi tästä. Koska vikakoodi luki, että sivu airbagi, niin ei mun vitsi tullut mieleen, että se on joku törmäystunnisti, mitä me haetaan. Eli tässä ei oo vika. Tää on ihan kunnossa. Tää on ihan kunnossa. Sä oot nyt viimeisen tunnin tätä tässä. Niin mä oon tässä kaikkea purannut ja diipadapaa. Joo. Mitä sitten? No ei se kato, tämmöstä on. Niin. Kun keskusteltiin ilman kameraa, mä valitin Kerolin tässä, että mikä siinä on. Sitten mä rupesin katsomaan, kun no joo, tää mä tiedän, että tää puuttuu, koska tää penkki ei kultahauta. Joo, penkki Sitten vaihtuu. Mä huomasin tuolla. Näetkö te? Näissä toi valkoinen No siinä näkyy liiti. niin se on nyt se. Ja sit mä heilutin tätä niin kappas keppana, vitsi. Täällä on liiti siihen. Niin se on otettu vaan irti. Niin, se on otettu vaan irti, ettei se rähdä. Sitten mä kysyin vielä auton omistajalta, että oleeko te ottanut jotain johtajat. Ei me olla muuta kuin otettu noin ja noin. Nyt se on kiinni siellä. Niin, jos sä katsot tätä videoa, niin... Sä oot 2 tuntia elämästä velkaa tällä miehellä. Niin, just näin. Mut näin ne ongelmat. Ja hei, tiedätkö mikä on positiivinen? 0 euroa vielä toistaiseksi mennyt tämän vian korjaamiseen. Nimenomaan. Niin. Ja nyt mä menen vikakoodit. Ja Joo. niin. Mennään vaan. Ota pienen nollauksen. Jes, sä hävis. Se on kaffet velkaa vanha omistaja. Me seuraat stepit, kun sä oot tehnyt hyvän jälkeen. Hei! Utsplan. Joo. Joo, täytyy muuten ottaa. Kattokaa siis aivan viimeisen. Eikö se ole aika hyvä? on. No ihan kun nyhdettiin, Se hei. on ihan nyhdetty. Kyllä. Loistava. Seuraavana agendana on se, että sä rupeat tiputtamaan. Takapäätä. Kyllä. Asia kunnossa. Takapäätä kuntoon. Ei siinä muu auta. Ei siinä kato muuta kuin nips naps. Tää on kaikki, meillä on nips naps. Mut hyvässä mallissa ollaan. Ollaan erittäin hyvässä mallissa. D2 lyödään takakontti kiinni. Kyllä. Ja katsotaan mitä sen jälkeen. Anna mä haistaa sitä. Se oli litimärkä. Tää on ihan. Niin haisee. Mua vähän ahdistaa yksi asia. Se, että vittu jääks tää haisee. Pistetään hajutappa. Niin, mä tiedän. Ei meitä, se on just hyvä. Niin.
ihan just eikä hyvin. Noin. Sehän näyttää jo takakontilta. Se näyttää hyvin paljon takakontilta. Miten se suoja? Se suoja menee niinku näitä. Vittu tää on päännikkö. Älä. Toi on laitettu kaikki sivupaneelit on sinne päin ainakin kiinni. On ne siellä. Takapoppikoneet. Niin mieti vähän, kato kimattaakse näin. Pikkainen sivuluisu. Ja pikku hyvä poppi. Joo, no, laittaa sieltä pieni. Joo, mut kyllä tästä kato. Kyllä tästä laitetaan noin kiinni ja jatketaan. Mikä toi on? Kauhea pitkä. Mistä tommosia noin pitkin löytyy? Häh? Ja ootte rantaruottalaiset, niin teillä on vaan pitkät meisselit käytössä. Kyllä, mä oon pitkään meisseliin. Hoppaa! Oo hänes. Noin. No heluta sitä vähän. No se on siihen eikä tossa. Se on siihen eikä tossa. Pat toinen kiinni. Tää ei oo ihan... Mikä siinä on huono? Kyllä tässä vähän jotain on. Häh? Siis ei tää nyt toimi. No, Miten sä oot pistänyt tätä? Häh? No mitä mä laitin? Kato kun mä oon pistänyt... No kun mä katoinkin, että toi näyttää paljon paremmin, niin. Mutta niin. En mä tiedä. No noin 2 yläpulttia menee kohdalle, hei. No ei mene niinku sinne päin. No meneepä, kun vähän nostat sitä siitä. Niin. Korjaa. Kaikki tarvitsee sitten. No kaikki tarvitsee sitten tehdä. Se nyt saatana. Tommonen niinku... Mä mietin, että... Älä mieti, kun puhuu. Ei, kun mun nää osuus niinku heti. Ei oo, mulle ei osu. Mä oon tottunut operoimaan pitkällä messelillä. Mä Oskari. Ja sit saadaan vielä autoasentaja. Haista sinä vittu Juusoille, paska. Sitten me pistetään varmaan penkit paikalle. Mut tarvitaan toi matto sinne. Ota. Mä kokeilen editin aikaa. Kato, ei se sen vaikeampaa. Häh? Ei se oo kun näyttää. Niin se on. Siis tää haisee ihan mälliltä. Vitun penkki. No, mä vähän tykkään laittaa autoja. Niin Huomasin. Mälliltä. Tää haisee vähän semmosen. Ota pieni kam. Pieni kam täällä on. Niin, sä laitat sen noin. Onks siellä? Pidä sitä, pidä. Pidän. Kato nyt. On se. On penkki, mikä kaatuu. Kato. Ruissalla on penkit. Ruissalla on penkit. Joo, kelpaa elää vähän auringonlasku. Jep. On loistava. Kaikki on tuolla Kaikki noin löytyy. sivupaneelit kiinni. Jaa. Hei, sit meillä olisi katto kiinni. Takakontistakin meiltä löytyy vielä kaikki on-systeemit paikallansa. Tuohon pieni suppari menis. Menis. Häh? 10 semmonen 2. Puff. Joo. Käytetään tässä takapenkillä. Mutta me ei laiteta, tuleva omistaja saa sitten laittaa, mutta tää on hyvä. Me laitetaan seuraavaksi katto kiinni. Millä mä sen tuot nyt saan? Oleks sä kuullut tämmösestä? Onko hankala? On hankala, hei! Ota nyt se auki siellä. Ota. Äläkä vedä pyöräiksi. On se ennenkin käyttänyt. Onko ihan hyvä? Siis toi onkin maailman paras. Noin. Onko vähän darraa? Pieni pikku ollut painaa. Niin. Niin se. Mä tämmösen jumalauta. Täällä voisi jumalauta sillan runkopalkkeja ruuvata kiinni, niin mä otan tämmösiä pieniä. No time to lose. Noin. Tarttis saada jo, hei, urakka seisoo. Ole ilmi. Oikeesti. Käsiä. Luoja. Menikö se? Meni. Se siellä päinkää. Jaa niin kun nää tulee tänne alle. Siellä tulee nyt sinne alle. Nyt Olis tarvis... tänne joku kattolista? Ei tuu kun se tulee sinne, mut nyt tarvis laittaa jotain vähän kiinni. Miten sä mukaan löysit sen kohdalle?
Mitä siinä? Miten se... No mistä sä tiedät, että se on kohdallaan? Mitä vaan kato. Onko se nyt oikein päin? Jos mietit. No niin. Just näin. Hei. Niin, kato nyt. No niin, ei jää. Rauhoitu. Ja noin. Laitat se väärinpäin. Minkä? Menikö se mulla oikein päin? Sulla on toista päin toi. Sitä mä nauroinkin, että mä laitan siitä tai Aivan. hei. Voi sen noinkin päin. Se on vaan Ei noin. sillä ole mitään merkitystä. Pieni oli damage. Katto on kiinni. Tuolla on kaikki. Tästä täytyy nyt sanoa, että... Hei. Mikä tää on? Mitä tää on? No siinä on semmonen... Kun ei tee työtäs oikein. Mä oon harjoittelija, muista se. No joo. Mä putsaan se seuraavaksi. Mutta hei. Täällä on joku tarvinnut jotain meidän sisustas. On kyllä. Revitty tosta. No mut hei, pikkujuttui. Muuten ihan loistavan näköinen. Saatiin tänään paljon aikaa. Sisusta on kiinni, systeemit kaikki takakajarit soi. Meillä täytyy ensi viikolla käydä vähän vielä purkamossa hakemassa tavaraa lisää. Rupee ole. Tää nyt on vähän tämmönen, mut hei. Tuohon kun laitetaan mattosysteemit, niin ai että tästä tulee jollekin teinille loistava peli. Joten me jatketaan toisena iltana. 4. ilta lähtee käyntiin Wompatin kanssa. Kääntää vielä joku päivä on valmis. Tulee. Häh? Kyllä se tänään tulee. Pahoittelut, jotain matskua on ihan varmasti. Tää oli meidän ensimmäinen video. Niin jotain matskua puuttuu matkan varrelta. Hattuun päästä kaikille tubettajille. Mä ajattelin, että tää on ihan walking the park, et ei muuta kuin kameran päällä. Mut jessus, et on ollut teknisiä ongelmia, kaiken näköisiä. Jotain matskukin puuttuu. Mutta katsotaan missä me ollaan tällä hetkellä. Pieni recap. Meiltä puuttuu vielä alusta matto, mutta ollaan just saatu, odotetaan viestiä, että saadaan noutaa, lähdetään noutaa tähän alusta matto. Sä oot hankkinut vähän penkkejä. Mä oon hankkinut meillä kuskin penkki. Tää on Hanttarin penkki. Ja tässä on kuskin penkki, meidän uusi 50 maksoi uusi penkki. Ja nyt meidän täytyisi ottaa katto irti ja laittaa sinne semmoset kiinnikkeet, että me saadaan kauhukahvaa kiinni, kato kun mennään poikittain. Kyllä. Ei mitään muuta, kun otetaan katto irti ja laitetaan sinne semmoset kiinnikkeet alle ja let's get it on. Tuleeko se sieltä? Tuleehan se. Minkä takia me otettiin se irti, niin nää pitää laittaa tonne. Ja nipstaps. Ai siellä oli joo. Vimotten päällä. No niin, sivupaneelit on kiinni. Niihin tarvitaan vielä pieni putsaus. Noi on tuolla kiinni. Meillä on kaikki muutenkin ihan hyvin täällä. Odotetaan, kohta meille saapuu vähän alusta mattoa ja... Ei muuta kuin lentävä matto kiinni. Hop. Ei jumalauta. Älä työnnä nyt, älä työnnä. No niin, hommi on painettu. Saatu aika hyvää nippua. Meillä oli sen verran kiire, että ihan kaikkea ei saatu videolle. Mutta mint lopputulos. No niin, näytäs meille vähän mitäs meillä on. Ai kauhia. Viimeisen päälle. Mihin se menee? Se menee sinne. Se menee tänne. Se otti sinne niin. Joo, no oota mä paan tuon penkin. Noin, kato putsattu penkki, matot, systeemit, keskikonsoli paikallaan. Kaikki löytyy, Aina mikä puuttuu, niin 98 sieltä vierestä. Niin. Se löytyy onneksi kotoa. Hei. No niin. Maanantaina katsastukseen. Uudet muuten takakumitkin on laitettu. Vimotten päälle. Onko nasta? On nastarenkaat. On tietenkin. Mutta hei, tästä se lähtee. Päästään vielä saada leimapaperi, viimeinen putzplank ja sen jälkeen. No. Ei. Joo. No tykkää hiukan joku teini papaikalle. Kyllä mä katsotaan, mitä ne... No meneekö isä äiti? On hyvä. Anna toinen. Mä annan toisen tossa.
No ei oo Pemariulle jo tämmösiä Kautta. uusia munuaisia laitettu, Mitä tää tarkoittaa? Eikö se on siinä, hei. Otetaan vielä pieni putsaus. Juman kauti hei. Seffi 269, tästä tulee, varokaa vaan joku pitäjä jossain päin Suomeen, niin jumalauta, kylän kauhu on tulossa jollekin. On komia, on komia. Mä oon jo seurannut laskussa, kuinka monen silta tää on, oisko ehkä 6 silta, mutta back at it! Vompatti on käynyt katsastuksesta, ja kuinka meillä kävi? Ja kun saattaakin olettaa, että kaikki ehkä luulee, että se ei mennyt läpi, mutta meni heittämään läpi. Nolla. Puhtain paperein, 0 korjauskehotusta ja kehujen kerran. 2 tonnin profitti. 2 tonnin profiitti, here we come. Mut sen jälkeen sä otit auto. Mä otin auton. Sä rakastusit. Mä olen saanut videoita siis. Mä oon saanut videoita tässä muutaman päivän aikana, kun hän kepittää tätä ympäri Turkuun tuolla ojanpenkkoja pitkin. Te takaa vetomanuaali. Te ootte teidän juniorin kanssa käynyt. Pientä. Sitten tuli hälyttävä video. Katsotaan, jos me laitetaan se video tähän näin. Mitä tapahtuu? No tosiaan otettiin autoa leima ja mä jätin työauton töihin ja niin, otin tämän sitten käyttöön ja ajelin ihan kivasti kotiin ja kaikki toimi hienosti ja lähdettiin siitä sit poikain kanssa käymään sit missä käytiinkin ja yhtäkkiä rupes nytkyttämään oikein näin ja niin, ihan kun se olisi katkonut virtaa. Tämmöisiä merkkejä ei tule meidän jaksolle enää. Okei, meillä on 2 asiaa varmistunut tämän projektin aikaa. Ei näitä. No ehkä tulee näitä, kyllä nyt. Ja me sen verran masokisteella näitä tulla. Mutta yhtä autoa semmoista ei tuu, mistä puuttuu sisusta. Se on, nyt on vasen käsi, mutta se on niinku, se on pommi varma. Se on pommi varma. Vieläkin mä vaan kirjoitan moottorin, kun hankin sisusta, että se oli kyllä just näin. harjoittelua. Mutta Oppia eikä kaikki. Mutta meillä on nyt, sä olit tässä tehnyt vähän diagnostiikkaa, sä epäilet sähkövikaa. mä epäilen sähkövikaa, niin kuin näette tuossa videossa, niin kierroslukumittari. Joo, se tekee tämmöstä niinku ihan selkeät, että Ettei niinku saa joku anturi ehkä RPM-tietoa, ainakin uskoisin näin, niin me lähdetään nyt putsaamaan nokka-akselien. Joidutukset niin kuin näette, niin öljyset on. joo. Ja niitä on vielä 2 kappaletta. Ja sit lähdetään vaihtamaan kampiakseli ja anturi, mihin mulla on kaikista eniten niinku semmonen fiilis. Veikkaus. Niin, veikkaus, että se voisi olla Tää on nyt meidän musta hevonen, Joo, että se olisi niin toi. Missä se on? Kampiakseli ja anturi on tuo moottorin takana. Ja se vähän ilmeisesti kenkkumaisessa paikassa, mutta katsotaan. Tuolla se pitäisi olla jossain. Tuolla se on. Jossain. Päästäänkö sittenkin ottaa moottori irti? Imusarjan irrottamishommi meni vai? Joo, siellä joku selitti, että jos on joku aftermarket starter, niin sanoisin, että jos se on semmonen, niin se ei lähde. Asiakunnossa. Me lähti ilmanputsarin boksi lähti jo irti, eiks vaan? Ja... Tässä kauan nokkaa tuli se puolella. No ei se kato, Oskari laittaa Joo. Mä tunnen jo että 2,5 tuntia niin ollaan tuolla lintassa. Vähemmän. Vähemmän? Vähemmän. No niin joo. Oho! Et vasta. Vittu, se meni paskoksi. Eikä mennyt. Meni. Jonni. No, sanotaan 4,5 tuntia. Joo. No kyllähän me tommonen paljakumille löydetään jostain. No sä kato, fiksaat sen tuossa. Nuorena miehenä. Nuorena miehenä. Tosta noin vaan kato. Pikkasen meillä otti, että me saatiin imusarja tosta korkattu auki, mutta voin kertoa, onpa muuten mielenkiintoisessa paikkaa. Tätä ei olisi kyllä mistään muusta suunnasta vaihdettu. Starti alla tuolla. Mutta ei se on, nuppi irti ja vaihdetaan Kyllä. Ei siinä mitään ihmeellistä. Sen jälkeen me lyödään imusarja takaisin paikoille ja Toivotan päästä. jos se vielä tekee, niin onko mä poltan mun piti sanoa, että on pieni aihe on silleen, että on ensi kesän niin verkon painataan. Kyllä. Tää on kalamies, niin pompattiin sinne toiseen päähän, kelappaa. Menikö se rikki? Mutta ei se, onneksi meillä on uusi. Juola! Voilà! And it's full of oil. Onko se hyvä vai huono? No huono. Mut ei se mitään. Mitä se tarkoittaa? No liittimissä on vähän öljyä. Ei se normaali Se on kulu vuosimalli. Sulla rupeaa taas näyttää nämä työkalut siltä, että ei tiedä, että on korjaamalla vaan makuuhuoneessa. Aha. Mikä täällä on? Onko se kuuskala?
Onko se kuusiokola? Sulla on noin Vaikea sanoa meikäläisen. pullonpojat pääs, niin onko se oikein? Voin mä katsoa. Vähän puuttuu. Pullonpohjat. Eikö sä alkaa lyömään heti? Se olisi siinä vai? Se olisi siinä. Toi nyt Joo, varmaan se tuli äsken toi likaa tosta noin. Joo, Mut joo. näin se, vaihdetaan anturi. Mä katson, että onko tää alkuperäinen. Onko Germany lukee ainakin. Niin, että olisiko se ollut siellä 25 vuotta. Niin, sittenhän se Siinäkin voisi saattaa ollakin olla, jo. että Muistetaan aina verrata. että ne on samanlaisia. Ne on vähän eri näköisiä, mutta se nyt johtuu varmaan valmistajasta. Liittimet on aika kiva samanlaisia. Joo. Ja nyt mikä on tärkeää, mä olisin halunnut tähän paremman merkkisen, mutta joutuisin nyt ottaa tämmöisen tarvikemerkkisen. Koska Bemarit on niinku ilmeisesti aika pirun herkkiä siitä, että se pitää olla niinku oikein merkkinen. Okei. Mutta ei auta. Sitten me laitetaan se ja Me laitetaan mitä on saatavilla. me laitetaan romu kasaan ja sen jälkeen testataan, että onnistuuko meidän korjaus. Anturi paikallaan. Siellä on. Loistavaa. Pienen jumppaamisen jälkeen saatiin se sinne ärsyttävässä paikkaa. Sitten imusarja kiinni ja vetoja. Jokinen laittaa. Se on paikallaan. Ruuvi kiinni ja viimeistellään kaikki nää takaisin ja sen jälkeen meillä on koeponnistus. Ruppee ole siinä pisteessä, että suoritetaan öljyvaihtoa. Kyllä. Mitä meillä on broppo? Meillä on broppu tässä. Ei ku hetkinen. Tossa. So här, ei muuta kuin ottaa tehdä kuule niinkin komiasti, että Jokinen asauttaa auki. Oho. Häh? Mitä? No anna vähänkin. Tää öljyhommat on ihan mun juttu vähän. Tat tosta. Paina siitä. Noniin. Etkä saatana vedä sitä. Ylitte vai? Mitä? Menikö se rikki? Mikä meni rikki? No eikä meni. Kui se on noin? En mä tiedä, kuin se on noin. Kuin se on noin. No kyllä se tuli auki ainakin. Kyllä se vähän tuli auki, mut Vedikö sä jengät mukanas? se on jotenkin tosi huonosti. Mä nyt väännän auki. No väännä nyt sit kun aloititkin jo. No ei tässä ole paljon vaihtoehtoja. Oi helvetin kuusta. Näytään. Tää auto on täynnä yllätyksiä. Jaa, kato nyt se tulee. Kato. Tuli vähän hengi. Ei oo paha. Kato, ota. Teeks mitä? Mitäs tehdään kaikki? No, Aika hyvä. onko? Pitääkö maistaa? Tuo vaan nyt nöyli takaisin kiinni ja... Niin, mutta me vaihdetaan aina kuparitiivistä pitää vaihtaa sit Niin, tähän propusta. näin. Niin. Just näin. Mä vaan löytänyt sitä. Meneekö se sinne? Menee. Onko se just eikä melkein? No se on just eikä melkein. Se on vähän Saa. Ei oo, mutta kyllä se vähän voi ollakin tommonen. Saa laittaa jokin. No. Eikö laittarista enää No ottaa? ei. No. No mitä tommonen? Toi on joku millilitra. Mulla on kauhean nälkä. Tää olisi ihan kiva saada sille seminopetalle. Kato! Oi, oppaa! Nyt se on siinä. Toi vähän kyllä jännittää. Se on jännittää, se on Yleensä se menee sellainen... Kyllä mun tuo sit jenkasarjat tonne tarvii tehdä, mutta toivottavasti ei tarvi. Sinne kohtaan kuuluu raps sun selkärangasta. Ja silloin tässä tulee verran. Mun selkäranka ei nasada. Se on niin monta kertaa rasattanut. Se on terästä. Mä usko tohon. Saatusko jätkän tohon? En niin. Nyt se menee. Nyt ihan vaan sillä Juman kautta se menee sit tosi helposti toi. Mikä menee? Noi Ai, kierteet. on tehty huonot kierteet. Ei kun öljypohja. Ai nyt riittää jo. Jes, sit. Noin juu. Niin mä ajattelin, että mä liian vähän. Noin. Noin. Se on hänessä. Sitten vaihdetaan patrona suoraan. Yes sir. Saksalaisen insinöörin työtä ei tarvitse pohjasta vaihtaa. Se on tossa alla. Mä tiesin. Mulla on ollut tämmönen vehe joskus. Jaa. No joo, ei se nyt varmaan ollut koko asti joku. Eikö se näköjään kaikki tullut pois? Mä sanoin, että tosta tulee toi ekana pois. Mä sanoin, että hei tuu. Tälle vaan vetämään. Vedät sen siitä nyt. Ai se tulikin. Tuliko se? Siis Rauhaa. kappas keppana. Rauhaa. Op. Rauhaa.
Sit, up. Kato. Ei oo mitään. Onks täällä jotain? Siellä. Kato, se on ollut proppukin. Oi saa. No millä sä otat näin ulos? Niin. Millä sä otat noin vanhat ulos? Ruuvinvessely. Siinä on aika hyvä. Just tämmöstä mä käytän. Niin mä ajattelinkin, että tämmöstä. Tämmöstä mä olin siis hakemaan. Joo. Kyllä mä uskon. Sä et usko mitään muuta kuin Jeesukseen. Se on just näin. No niin, toi on hyvä tosa ja sit me laitetaan. Miksi sä nyt olisit pistänyt ne eka ne tiivisteet sinne ja sit vasta suodattimen sisään? Miksi? Sun puuttuu 2 tiivistettä tosta, mitkä sä niin. otitte pois. Niinpä. Nyt ajatuspeliin. Kato nyt kun mä näillä öljysillä käsillä koitan. Niin, mutta kun kaikki täytyy tehdä kantapään kautta, ei voi muuten oppia. Mä laitan sitä ihan pikku. Oi jumala. Näin. Ei tässä noin. Pieni avustus siihen. Mä en ymmärrä, miten sä oot saanut itsestä noin niinku... No, vähän lähden täältä aina, jumalauta. Niin, vaikka sitä mitään tehnytkään, niin naama on Mä musta. oon aina ihan musta. Niinpä. Ihan musta. Kyllä. Meikäläinen jahaa paskaa tässä ja katsoo Kyllä. kettulle äijälle ja Kyllä. naama. Nyt teki Mä oon aina osannut näyttää. Nyt teki jo Simbaa. Mä oon 35 vuotta osannut näyttää, että mä mukaan tekisin jotain. Tiedätkö sä? Niin, kyllä. Niin kuin, vaikka mä teen oikeesti Niin, niinku yhtään kyllä. mitään. Noin, orenkat, 2 kappaletta. Yes. Uusi patruunan suodatin. Kyllä. Ja sit? Mitä? Ei mitään. Niin. Niin. Laitetaan siihen. Ne oli nyt sen verran rasvattu ne orenkaat jo, et ei tarvinnut erikseen mainita. Tarvinnut. Millä tää on joku työkalu sit? No joo. No joo. Nyt mä tehdään näin. Nyt rauhaa. Mä hoidan tämän nyt loppuun. Nyt sun täytyy katsoa. En mä jaksa, kun tässä menee ikuisuus. Mut älä niin jumalauta vielä laita sitä, kun laitat tää nyt kiinni ekaa. Kato, mennään Breilineri sinne moottoriöljytekkaan ja muuta Miten tää tommoista. toimii? Näin Sillä ei vaan. Oikeesti tähän on Ihan... oma avain, Ihan mutta tää käy ihan yhtä hyvin. No niin. Aika piukkaa. No varmaan, kun äsken pisti vähän Breilinerikin sinne. Piukkaa Pistikö se oikein kierteen sit? En tiedä. Iska sanoisi, että eihän tää poika, sä voit aina mokata isikoja. Niin mulla on nyt Onko sama mä nyt sun tilanne. faija? Oskari koojaa sitten. Oi! Noniin, meni se. Sitten mä laitan pienen kato. Nyt sä voit laittaa pienen. Tykkääksä sä kans vähän tosta mitä putsaamasta? brake cleaner on? Ja tietääks katsojatkaan mitä brake No, cleaner on? Se lentokone on pohjimmiltaan, tää on teollisuuspensaa. Kyllä. Mä en tiennyt sitä. Okei. Nyt mä tiedän. Noin. Ja mitä sit? Pieni puhdistusperä. Tykkääksä sä tosta Breilineristä? Vittu Sä vähän dikkaat Tiedätkö tosta. mutta tiedätkö mikä eniten on tarttis perää? To. En tarvitsisi antaa pieni sytkäri perään. Mä oon vanha pyromaani. Meillä on kaikki kunnossa. Öljyt on vaihdettu. Niin, mut öljy tarvitsisi koneeseen vielä ennen kuin sä pistät tän korkin kiinni. Laitetaan öljy. Passi tää kuuluu. Ja näin meillä menee. Mä en yhtään tiedä, kuinka paljon meillä öljytiloissa. Mä pistän ne. Laita 4 ja lähdetään siitä sit kattoo. Onko meidän sen jälkeen koekäynnistys? Se on ilmanputsari kotelo vielä kiinni. Niin, ilmanputsari kotelo kiinni ja sit sen jälkeen... Alright, let's get it. Kehrää, kun Bengalin tiikeri, hei. Tiedäksä mitä se tarkoittaa seuraavaksi? Siellä on pihalla vähän lunta. Kakkonen pesää. Noniin. Aika hyvin tuli. Aika hyvin tuli. Aika poikittain. Aika poikittain, Aika no poikittain. Mikä sieltä mahtoi lähteä irti? Tuetta kolisi. Hetkonen. Mikäs toi ääni on? Oh, mikä vitun sorsa siellä nyt on? Mikä se on? Se on toi. Toi sieltä. Ei. No siinähän meillä vikaa. En kertoo rakkaat ystävät, että... En kertoo sen verran, että... Meillähän vaan hinta nousee, kun lähtee painoa pois, kulkee kovempaa. En edes muista mikä ilta enää on kyseessä Wombatti parissa, mutta vihdoin ja viimein Wombatti is ready. Yeah. Come on! Vihdoin ja viimein! Käytiin äsken pieni autopesu laittaa siihen ja meidän varmaan next step olisi laittaa se... Meneekö ihan Facebook Marketplaceen vai? Joo, menee Marketplaceen ja katsotaan mitä sitten. Paljon meillä on mennyt rahaa tähän? Jos ruvetaan ihan miettimään, niin auto maksoi 1000. Yes, se. Sisusta maksoi 200. Check.
Kuskin penkki, 50, check. Mitä vielä? Matto, pieni mattopala, Pieni 50. mattopala. Pieni, joo, 50, jes. Check. Oliko meillä joku 5? Öljyt, tarvikkeet, Öljyt, tarvikkeet, 50. 50. 1350. Menikö oikein? Ei ehkä. Mut sen takia meillä on editori, ketä laskee se tuohon noin, koska me ei osata yksinkertaisia yhteen laskuja. Mutta millä pyynnillä me laitetaan? Kyllä mä lähden pistämään 3000 € hintapyynniksi. Pieni tinkivara. Pieni tinkivara, jos on hyvä. 3. Ihan ei päästy 2 tonnin profittiin. Ei ihan kuin tästä Mut, näin. häh? Mut aika lähellä. Aika lähelle. Mut oli aika työmaa, ei siitä pysty sanomaan. Sen Sisusta teki meille siis suurimmat haasteet. Pieni määrä lähtee varusteita. Saadaanko toi auki? Siitä lähtee. Kaikkea mitä jää yli, niin lähtee siitä. Mut ja mä sanoin, että jollekin teinille, niin Aivan loistavaa. mua lavit sentään tuolla nätti. Tuovan päälle tulee vielä etutolpat, mitkä on säädettävät. Ihan vimotten päälle. 188 000 ajettu Suomi-auto. Kyllä. Ei vikavalo. Kaikki niinku pitää. Kaikki toimii. Häh? Vähän, on niin hyvä auto, että vähän harmittaa päästä. No hieman harmittaa. Tässä ollaan vähän mietitty, että mitä me tästä lähdetään tekemään, mutta kyllä me nyt vaan päästetään tää jatkamaan Jatketaan. elämää Niin, eteenpäin. kyllä, Häh? Mut Bombatti on nyt valmis. Meidän ensimmäinen projektiauto pääsee jatkamaan matkaa. Seuraava on jo putkessa. Ei ole saksalainen, ei ole takaveto, vaan on etuveto ranskalainen. Kyllä, ranskalainen. Ranskan rapea. Ranskan rapea tietenkin ihan tänne sähkömoottori. Ehkä, se jää sun nähtäväksi. Mua vähän jännittää mitä me ollaan ostettu, mutta me nähdään se seuraavassa jaksossa. Moi! Moi.